Valtteri Jussila, lämpimästi tervetuloa keskustelemaan yrityskaupoista. Kiitos. Sä olet nuoren ikään mennessä ehtinyt tehdä 2 yrityskauppaa. Yes. 2020 ostit Alavuden Kumin ja 2022 sitten Seinäjoelta Rengasvaavolan, mistä tuli sitten Seinäjoen Kumi. Niin kyllä. Mistä tämmöinen ajatus on alun perin lähtenyt? No mä sain ehkä kipinän yrityspörssistä löysin tämän myytävän yrityksen silloin sillä hetkellä, mutta ehkä se on niinku itse yrittäjyyteellä, mennäänkö me ihan sinne asti, niin se on ehkä lähtenyt sieltä 4H-yrittäjyydestä asti. Et silloin vuosi ollut joku ja aloitin 4H-yrittäjänä ja tein kaikenlaista polttopuita ja marjoja keräsin ja myin suoraan asiakkaalle kotiovelle. Ja sitten tein paljon kärryjä, vuokrasin niitä ja myin ja niitä tuli rakennettua jokunen. Ja niin tavallaan se kipinä ehkä lähti sieltä, kun meillä ei niin kuin perhepiirissä sillä lailla ollut yrittäjyyttä niin kuin kotoa. Että se on niin kuin, se kipinä lähtenyt sieltä ja niin kuin nähnyt, että saa touhata aika sillä lailla niin kuin oman näköistä juttua ja tehdä niin kuin oman näköistä asioita. Niin sieltä se on lähtenyt. No miten sun perhe sitten suhtautui, jos miettii tätä ensimmäistä yrityskauppaa? Nuori pojankloppi ja suhteellisen iso yrityskauppaa kuitenkin lähdit heti vääntämään. Niin... Ei kannata. Sieltä tuli heti suoraan palautetta. Niinkö? No joo. Että mietin nyt, että mitä riskejä ja kaikkea. Toki mulla oli siinä silleen, että mä rakensin mun ensimmäisen omakotitalon 2017-18. Otin siihen pankista tietysti lainaa ja jos ei sitä täytyy lähteä liikkeelle, niin siitä ja myin sen sitten 2 vuoden asumisen jälkeen pois. Ja nyt mä otin toisen omakotitalon ja siinä välissä tein sitten noin 2 yrityskauppaa. Sä tykkäät niinku kaupan teosta selkeästi. No joo, kyllä se on. Äidinmaidossa. No niin. No miten kun lähdit tekemään tätä ensimmäistä yrityskauppaa, niin oliko sulla siinä asiantuntijoita apuna vai ihan itse kun lähdit kauppaa vääntämään? Oli asiantuntijoita jo apuna. Mulla oli uusi yrityskeskukselta oli apua ja Seinäyrittäjistä oli yrittäjäjärjestöstä käytin apua siihen ja kyllä niistä oli sitten tietysti niin kuin hyvässä tukiverkostostahan se koostuu, että ihmisistä ympärillä ja porukasta, että oli oikeita henkilöitä, tietysti myös varmasti myös vähän vääriäkin siinä, että kun on ihan uusi juttu ja sähköpostia ja puheluita ainakin 3 kuukauden ja taukoamatta lähettää joka viikko ja odotella vastauksia, niin ei se niin kuin itsestään tule, että se vaatii kyllä semmoista pitkäjänteistä ja semmoista määrätietoista työskentelyä. Joo. Oliko sun helppo löytää sitä apua, erilaisia asiantuntijoita ja mitä kautta sä sait tietoon, että mitä asiantuntija-apua ylipäätään on tarjolla? No ei ollut helppo sillä lailla löytää, mutta tietysti mä luontaisesti lähdin ehkä lähestymään niin kuin pankkia itse ja pankista sain sitten semmoista apua, että voisin olla niin kuin, mulla oli niin kuin rahoittajana oli oma säästöpankki ja Finvera, niin oma säästöpankista neuvottiin Finvera olemaan yhteydessä Finverasta sitten uusyrityskeskukseen ja sitten uusyrityskeskuksessa Seinäjoen yrittäjiin, niin Seinäjoen yrittäjistä sain sitten apua ja se oli vähän semmoinen tekijän summa, että tavallaan kun oli ihan uusi juttu ja ihan tietämättömänä, niin olihan siinä niin paljon asioita selvitettävänä. No ihan varmasti. No minkälaisia mahdollisia uhkia tai pelkoja sulla oli siinä vaikka ennen yrityskauppaa ja sulla on kuitenkin 2 kauppaa siellä nyt takanapäin, niin onko ne ollut samanlaisia uhkakuvia tai sellaisia pelkoja? No silloin, siihen aikaan elettiin, Suomessa oli koronapandemia, niin olihan se aika semmoinen hyppy tuntemattoma tyhjyyttä, semmoinen vähän tietenkin tulevasta, mihin tämä maailma menee ja näin, mutta eteenpäin se rullaa, ettei se nyt taaksepäin ainakaan mene, että suunta on eteenpäin, niin sinne suuntaan. Ja sitten kun koronasta vähän toivuttiin, siinä kotimaan matkailu tietysti oli, ihmiset reissasivat aika paljon Suomen sisällä ja kyllä tietysti niin kuin näkyi sitten myös renkaissa.
Ja sitten ekana ensimmäisen kesän, 21 kesällä mä laitoin sitten pehmiskioskin, me ollaan siinä valtatie 66 varrella, niin siinä se näkyy niin kuin, se on koronan jälkeinen kesä, niin kotimaan matkoilla oli aika virkeä, siinä kävi aika paljon niin kuin ulkopaikkakuntalaisia, niin kuin pysähtyi pehmiksellä. Että tavallaan siinä se huomasi. Ja sitten sen perään ei mennyt pitkään, alkoi sitten toi Ukrainan sota ja energiahinnat, raaka-aineiden hinnat, niin kuin renkaiden hinnatkin nousi ja saatavuus vaikeutui. Ja oli siinä paljon kaikkea. Että on niin kuin ollut vähän niin kuin vastoinkäymisen perään, mutta täytyy vaan luottaa siihen omaan tekemiseen ja keskittyä siihen. No mitä se ensimmäinen yrityskauppa, kun ostit Alavudelta, niin sä et siihen ihan yksin jäänyt kuitenkaan. Sulla oli siellä osaavaa henkilökuntaa Kyllä. Yrityksessä. Ja miten se entinen omistaja, oliko se kuinka tukena sit kaupan teon jälkeen sulla vielä siellä? Entinen omistaja putsasi oman omaisuutensa siinä ensimmäisen tunnin aikana ja lähti kassin kanssa kotia. Okei. Okay. No henkilökuntaa siellä taisi olla. No joo, henkilökunta oli ja siinä oli pitkään alalla työskennellyt semmoinen Mikko-niminen mies, vanhempi mies, herrasmies, niin ollut 42 vuotta rengasalalla. Tavallaan se on niin nähnyt sen alan muutoksen sieltä, mitä se on ollut ja mihinkä nyt niin tänä päivänä ollaan, niin osas ja osaa kyllä renkaista niin tosi paljon kaikkea. Niin sieltä on saanut kyllä niin hyvää oppia semmoista, mitä ei niin joka paikassa osaa. Joo. No saatavilla. Miten sit otettiin sitten uutena nuorena yrittäjänä vastaan siellä henkilökunnan toimesta? No kyllähän se tietysti aluksi muutos aina pelottaa ja järkyttää monia. Ja mäkin olen vähän semmoinen, että mä en osaa oikein hitaasti viedä niitä muutoksia, että mä vien aika nopeasti. Että, niin. Sillä lailla tietysti alkuun se nyt varmasti oli vähän sokeraavaa niin sanotusti, mutta kyllä se nyt siitä sitten alun jälkeen kuukausi mentiin, niin alkoi tavallaan niin kuin hitsautua ehkä yhteen. Joo, ja varmaan sitten vähän huomaa myös senkin, että tavallaan mikään ei muutu, vaikka asioita muuttuukin. Että kyllä se niin kuin, sekin vaatii niin kuin semmoista pitkää pinnaa, että saadaan asioita niin kuin kääntymään, ettei ne niin kuin hetkessä muutu. Mutta sitten myöhemmin ainakin on saanut hyvää palautetta, että on ollut niin kuin hyviä juttuja, että ollaan menty niin kuin toisenlaiseen suuntaan. Joo, ja kyllä varmaan henkilökuntakin arvostaa sitä, että tykkää siitä, että omistajalla on kasvuhalukkuutta, että kertoo tietenkin pitkäjänteisyydestä sitten myös heidän omien työpaikkojensa suhteen. Kyllä. Kasvushan kaikki haluaa olla mukana. Ehdottomasti. Sitten mä oon sanonut, että se on niinku, ollaan niinku rockibändi, että kaikki soitetaan samaa sävelmää. Että ei voi niinku, jos yksi soittaa eri sävelmää, niin se musiikki ja biisi kuulostaa ei niin hyvältä. Että niinku, tavallaan se näkyy myös niinku ulospäin asiakkaille ja joka paikkaa, että täytyy kaikkien meidän puhaltaa yhteen hiileen. Kyllä. No, mitä sitten, jos miettii vielä sitä hetkeä, kun rupesit miettimään tätä ensimmäistä yrityskauppaa, ja tänä päivänä tosi paljon puhutaan siitä, että erityisesti nuorille yrityksen arvot ja brändi on tosi merkityksellisiä, niin miten sä koit vaikka sen Alavuden yrityksen arvot ja brändin, ja sitten toisaalta koitko sä, että sulla on paljon annettavaa siihen? No joo, me tehtiin vähän semmoista selvitystyötä siinä, että mä laitoin mun pikkuveljen soittamaan kysymään sen auton renkaita ja sitten vähän se palvelu, se ei ollut ehkä ihan niin semmoista kuin mitä odotettiin, eikä oltaisi ehkä renkaita itse sieltä ostettu. Ja sitten se oli vähän muutenkin, että ei ollut verkkosivuja ja Facebookia. Ja tavallaan kun ekaa kertaa käytiin siellä Alavuden kumin niin kuin tuolla myymälässä silloin niin, ja liikkeessä, niin näki jotenkin selkeästi, mitä olisi tehdä toisi. Ja esimerkiksi tietokonetta siellä ei ollut niin kuin myynnissä, että oli vain niin kuin mappi, mistä katsottiin. Että pitäisikö siirtyä tälle vuosituhannelle ja ottaa tietokone käyttöön. Mutta oli se niin kuin selkeitä juttuja, mitä voisi tehdä toisin, niin niitä lähdettiin sitten hiomaan. Ja sitten tietysti se, että niin kuin keskitytään olennaiseen, niin keskitytään renkaisiin, niin tavallaan ollaan niin kuin sillä lailla lähdetty sitä brändäämään, että meillä on niin kuin ne renkaat ja vanteet ja ollaan niin kuin niissä perusasioissa, että keskitytään niihin, niin sillä lailla sitten nyt ollaan viety. Joo. No minkälainen työnantaja sä haluat olla nyt ja tulevaisuudessa? No, mä haluan olla semmoinen nuori ja innostava ja niin kuin nuori ja työllistävä varsinkin, niin kuin, että ehkä itsellä se, että kun on niin kuin huomannut se, miten vaikea on niin kuin nuorena saada kesätyöpaikkaa ja päästä niin kuin
työn syrjään. Jostain täytyy niin kuin aloittaa, että ei voi niin kuin olettaakaan, että kun on 6, 17, 18, että olisi monta kymmentä vuotta työkokemusta takana, niin tavallaan haluaa, että jostain niin kuin pääsee vauhtia aloittamaan, niin nuoria haluaisin niin kuin kovasti työllistää ja niin kuin niille taata sen, niin kuin, että pääsevät uralle jostain pongistamaan ja aloittamaan. Joo, toi kuulostaa hienolta. Mites mitkä asiat on yllättänyt? No kyllä tietysti tuo vastuu ja vapaus, että niin, ja kun onhan niin kuin monenlaista muistettavaa ja vastuuta. Ja nyt varsinkin kun on niin kuin kahden tulen välissä, ei noin alavuuden välissä, niin joskus sitä miettii, että olisiko ollut helpompi vaan niin kuin pysyä palkkalistoilla, mutta niin kuin työntekijän roolissa. Mutta on siinä niin kuin oma juttunsa, oma suolansa, että on niin kuin nauttinut. Ja sä oot tykännyt olla yrittäjänä. No, mä nauttin. En mä nyt vaihtaa. En mä enää osaisi ehkä kuvitella toisinkaan. Niin. No, loppuun kysyisin vielä, että minkälaisen vinkin sä antaisit nuorelle, joka miettii joko töihin lähtemistä jonnekin tai vastapainona sitten valmiin yrityksen ostamista? Ja miksi ostaa olemassa oleva yritys sen sijaan, että perustaa vaikka itse uuden? Mitä hyötyä sä näet siitä? No onhan se niin kuin asiakaskunta on kuitenkin jonkinlainen pohja sulla on siellä taustalla valmiina. Niin kuin tavallaan, jos sulla on niin näkemystä ja semmoista niin kuin tekemisen halua, niin varsinkin niin kuin, niin on se huomattavasti helpompi lähteä valmista rakentaa kuin tyhjästä. Että tavallaan niin kuin se on niin kuin vuosien työ, kun lähtee tyhjästä, tekee ja rakentaa kaikkea. Vähän niin kuin mullakin, että kun voi sanoa, että niin kuin että kun kotoa ei ole saanut sillä lailla mitään, ettei meillä on ollut yritystä kotona valmista, että mun pöytä on tavallaan ollut tyhjä. Ja on se vieläkin aika tyhjä, mutta sieltä täytyy kattaa itse sitä pöytää ja tehdä ne asiat itse. Että ne ei tule valmiiksi pöytään katettuna mikään, vaan täytyy itse herätä aamulla ja soitella ja nähdä asioiden eteen vaivaa ja näin. Niin vähän niin kuin ehkä sama tuossa yrityskaupassa, että se on jonkinnäköinen pohja sille, kun sä ostat valmiin, niin mitä lähtee työstään, niin ei ole ehkä ihan niin silleen niin kuin arvaamaton tulevaisuus, mutta sitten rahoittajat saattaa ehkä arvostaa hieman enemmän semmoista yritystä, millä on pohjaa ja taustaa ja olemassa olevaa niin kuin historiaa. Mm. Että kumminkin sitä historiaa vähän peilataan siihen tulevaankin, että sitten kun tyhjästä lähdetään rakentamaan uutta, niin tavallaan kun sillä ei ole mitään historiaa, niin ei ole myöskään mitään takeita vielä tulevasta, niin se on myös niin kuin rahoituksen kannalta semmoinen haaste. Niin, toisin sanoen näin. Niin, No ihan lopuksi vielä, niin minkälaisen vinkin sä antaisit yrityksen ostamista suunnittelevalle henkilölle? Mikä olisi semmoinen asia, mikä on ehdottomasti sun mielestä tärkeä? Tietysti hyvät laskelmat. Mutta myös se, että ei saa jäädä liikaa niin kuin tuijottamaan niitä papereitakaan, eikä niin kuin, silleen, niin kuin, sitä paperin pyörä, mutta myös sitä niin kuin tekemistä, että asioiden saattamista loppuun, ettei jää vain niin kuin siihen suunnitteluvaiheeseen, että rohkeasti vaan niin kuin tekemään ja tarttumaan siihen omaan juttuun ja uskomaan siihen itteensä, että vaikka joku sanoo niin kuin sillä lailla, että jos matikka on vitonen ja uskonto kymppi, niin lopputulos ei ole hyvä. Mutta täytyy sun uskoa siihen omaan tekemiseen ja omaan juttuun, että siitä voi jotain tulla. Jos et sä usko ja sä tuotat vaan paperilla niitä numeroita, niin Suomen on kaikki aika ja fiilis siihen, että tämä pitää fokus siihen kumminkin siihen omaan tekemiseen ja uskoa siihen omaan juttuun. Ja sitten se näkyy myös sinne ulospäin, kun uskot siihen omaan tekemiseen, niin ei tavallaan niinku semmoista kannata liikaa jäädä, niinku, pitää tietyllä lailla pitää pää kylmänäkin ja uskoa vaan siihen tulevaan ja huomiseen. Eli hyvin suunniteltu on puoliksi tehty ja sitten pitää enää vaan tehdä. Niin, just näin. Hyvä. Ja paljon tekemistä. Niin, ja siitä pitää tykätä. Kyllä, just näin. Kiitos erittäin paljon tästä haastattelusta. Kiitos. Ja onnea menestystä myös tulevaisuuteen. Kiitos.